Näin hyvää päivää kaikille. Mä olen Ahti Lahtela ja työkseni teen internet-sovelluksia ja tarkemmin sanottuna paikkatietojärjestelmiä. Eli kaikkea mitä halutaan tuolla internetissä kartan päällä esittää ja välittää tietoa, niin se on minun erikoisalani. Ja yrityksen nimi on Paikkatieto Online ja kotipaikka on Kemijärvi, eli minä olen suurin piirtein keskellä poronhoitoaluetta. Ympyrät on tuttu ja minä olen Kemijärveltä kotoisin. Itse en ole poromies, mutta muuten kyllä maastossa ja metsässä liikkuu. Peruskoulutuksena metsätalousinsinööri ja tuo Reijo sattuu olemaan minun kurssikavereita. Näin nämä maailman muuten heittelee. Jonkun verran lipsahettu eri alalle, mutta aina joutuu niinkin asian kanssa olemaan tekemisissä. Ja Asta täällä ottaa, että te olette myös yhtä ympäripyöreitä. No, sen verran ero, että minä laskutaan vähän vähemmän kuin tuo Reijo, että se vie 24% kaikista, plus tuloverot päähän. Eli tämän päivän aiheena meillä on poroparkki, eli internet-sovellus porotöistä tiedottamiseen. Ja tuo poroparkki oli alun perin työnimi tälle ja siitä taisi tulla sitten pysyvä. Ja tuo aloite lähti tuolta Sodankylästä. Mulle se tuli viime keväänä tuon Matin kautta, eli ilmeisesti se oli keskusteluna ollut jo pitemmän aikaa, että miten voitaisiin internetiä hyödyntää noissa porotöistä tiedottamisessa, että siellä ei tapahtuisi tuolla maastossa eri liikkujien yhteentörmäilyä ja molemminpuolisia haittoja. Ja tuli tuolla Syväjärven paliskunnassa ideoita ja Metsähallitus oli myöskin siinä mukana ja sitten minä tulin siihen mukaan ja piirrettiin piirustuksia aiheesta, taisi olla toukokuuta ja aika pikaisella aikataululla sitten päästiin sopimuksen tämmöisen pilottijärjestelmän rakentamista, millä kokeillaan että onko se teknisesti toimii ja miten yleisö ottaa sen vastaan, onko sitä oikeasti hyötyä, kannattaako siihen panostaa. Ja saatiin käyttöön se tuohon metsästysajan alkuun mukavasti ja hyvin vielä julkisuutta. Meillä oli Metsähallituksen tiedotuskoneisto käytössä ja se upposi tuonne tiedotusvälineisiin kyllä tosi hyvin ja se oli tärkeä tämän hankkeen onnistumisessa. Eli tavoitteena on saada meneillään olevista porotöistä se ajantasainen sijainti tuonne yleisön nähtäväksi ja sitä kautta vähentää ensisijaisesti metsästyskoirien aiheuttamaa haittaa porotöille ja tietenkin toisinpäin saada ne metsästyskoirat pysymään pois niiden porojen perästä erotuspaikoilla. Se ei ole mukavaa metsästäjille. Ja samalla lailla tämä tietenkin voi koskettaa muitakin metsästäjät liikkujilla, mutta se koirahaitta on varmaan ollut se ensisijainen, minkä takia tätä on lähdetty miettimään. Ja käytiin koko metsästyskausi läpi viime syksynä tuon Syväjärven paliskunnan kanssa ja tulokset oli positiivisia, suorastaan yltiöpositiivisia, mitä luin noita kommentteja, että minä tulin ainakin yllätetyksi sitä tehosta ja vastaanotosta. Vaikutti, että se oli niin tämmöinen läpilyönti. Ja tarkemmin tuosta toiminnallisuudesta ja systeemin sieluelämästä, mutta käsi ylös, kuinka moni kävi katsomassa niitä nettikarttoja jossain vaiheessa? Ehkä vajaa puolet tai kolmasosa. No minä käyn tuon tekniikan kanssa lyhyesti läpi. Mulla ei ole mitään pitkiä kalvouslukeisia tässä, että käydään läpi ja keskustellaan sitten aiheesta. Eli järjestelmä toimii siten, että siellä on tallennettu tuonne palvelimille ennalta määritellyt kartta-alueet, mihin sitten merkataan ne aikataulut. Ja tässä Syväjärven tapauksessa se oli meille iso helpotus, että ne alueet oli jo valmiiksi mietitty ja jopa digitaalisessa muodossa, koska niitä oli käyty Metsähallituksen kanssa läpi näihin Metsähallituksen toimenpidesuunnitelmien takia, että pystyttäisiin huomioimaan niitä. Että ne on sellaisena siirrettävissä tuonne järjestelmään. Ei tarvinnut niitä ruveta miettimään erikseen ja sitten piirtelemään erikseen.
Ja näillä ennakkomääritellyillä alueilla siinä vaiheessa, kun porotojen aikataulun tiedossa, niin tallennetaan alku- ja loppuaika. Ja siinäpä se oikeastaan sitten se vaiva onkin. Järjestelmä pitää huolen siitä, että se kulloinkin ajankohtainen alue näkyy tuolla nettikartalla. Automatiikka huolehtii tuon alku- ja loppuajan mukaan sitä näkyvyystä. Eli ei tarvitse käydä erikseen sammuttelemassa niitä, että nyt porotyöt alkoi ja taas erikseen sytyttelemässä, erikseen sammuttelemassa alku- ja loppujen mukaan. Vaan kun annetaan ne ajat sinne järjestelmään, niin automatiikka huolehtii. Ja yleisö pääsee vapaasti tarkistamaan ajantasaisen tilanteen palvelun nettisivuilta. Ja tuo koko järjestelmä on yrityksen palvelimella, eli jos paliskunta haluaa tähän liittyä, niin ei tarvitse paliskunnan ostaa sitä varten tietokoneita eikä mitään ohjelmia, että riittääkö tekee sopimuksen minun kanssa. Sitten on kuitenkin, pitää olla sille, joka pitää niitä tietoja sillä yllä, niin itsellä internet-yhteydellä varustettu tietokone. Eli täällä Syväjärvessä oli yksi henkilö, jonka vastuulla, se tietojen vastuulla pitäminen, Lasse Mattila. Poroisäntä antoi sille tiedotetta, mitä tallentaa sinne. Hän kävi laittamassa tiedota ajan tasalle. Ja järjestelmä on yksinkertainen, että kun on perus ATK-tajut, niin taisi 0,5 tonnin koulutus tuohon käyttöön riittää. Ja tavoitteena olisi laajentaa palvelu muihinkin paliskuntiin, esimerkiksi metsästyskalaksissa mukaan, kun mielenkiintoa riittää, mutta se vastuusta hankinnasta on sitten siellä paliskunnissa, että mitään keskitettyä systeemiä tähän ei ole. Ja voitaisiin tuosta, kaikki ei ollut sitä käynyt katsomassa, niin Vilikasta sitä järjestelmää. Minä tuohon Syväjärven paliskunnan poroisännän luvalla pistin pari aluetta aktiiviseksi tuonne, vaikkei poronhoitotyötä ole meneilläkään. Tuolla lukee sivuhuomautus, että ne on ainoastaan esittelytarkoitukseen. On sen mikrofonissa kiinni. Tässä on handscreen mikrofoni. Nyt näkyy vähän paremmin, sillä reunassa on sivuhuomautus, että ne alueet ovat ainoastaan esittelykäyttö. Eli täällä oli ennalta määriteltyjä alueita, muistaakseni 16 kappaletta. Ja kun niihin merkataan aikataulun ja kun se aikataulu tulee kohdalle, niin tällä kartalla näkyy punaisena ne aktiiviset alueet. Ja tämä on nyt se yleisön näkymä. Ja täällä pystytään zoomaamaan ja vierittämään tätä karttaa, että jos halutaan katsoa tarkemmin. Tämä on nyt Mokkulan takana, että tämä pyörii vähän niihkeästi, mutta internetistä tulee kuitenkin. Pystytkö sä näyttämään ne kaikki ne Syväjärven alueet? Joo, mulla on tuolla ihan kuva, minä näytän hetken päästä. Mitä vaan tämä... Kuuluuko tämä muuten jostain mikrofonin tässä telineessä? Joo, minä koitan kumartaa vähän siihen suuntaan. Eli tätä karttaa pystyy tässä vierittämään. Täällä on vastaava karttamateriaali kuin kansalaisen karttapaikassa, jos olette sitä katsonut. Rullas tuo alue ulos. Tuosta jos otetaan. Näköisellä, että pystyy se maastossa liikkua niin kohtuu tarkasti katsomaan, että mihin se alue rajautuu. Ja tämä aluetta napsauttaa, niin sieltä tulee sitten tarkemmat tiedot, eli se aikataulu, alkamisaika, päättymisaika, sitten yhteyshenkilön puhelinnumero ja sitten ihan vapaamuotoista tekstiä voi tuohon tallentaa jatkoksi. Tuossa näkyy nyt ne Syväjärven kaikki alueet, eli niitä oli 16 kappaletta. Tuo Sodankylä näkyy tuolla oikeassa laajassa ja tämä taitaa olla suurin piirtein 70 kilometriä tämä
neliö tuossa, että tuossa näkee vähän suuntia alueen koosta. Ja siinä on päädytty pieniin alueisiin, kun periaatteessahan koko Palkisen alueen pitäisi olla toiminta-alueita poronhoitoaikana. Tuossa on vain uusia pieniä reikiä siellä sun täällä. Onko siinä jotenkin rajattu se alue? No, tässä on haluttu keskittyä olennaiseen ja rajattu se alue, että mihin ne porot kootaan sen erotusvaiheessa. Täällä on, onko täällä Syväjärven miehiä paikalla? Aika Ari on Voisi tietenkin kommentoida, että tämä heidän toimestaan tehty. Joo, se on siinä se tarkoitus, että se, jos tuo koko Palkisen alue pannaan punaiseksi, niin sillä on mitään merkitystä. En vielä tarkoita kerralla, mutta jos teillä on 16 aitapaikkaa, niin kyllähän se aitapaikka käsittää vähän isomman alueen, tai isommalta alueelta kootaan porot siihen aikaan, kuin mitä tuossa esittää. Joo, niin on, mutta siitä tulisi niin iso tuolla meidän jalkoilla. Mutta se on tuossa nyt, mitkä on alueet, niin se on siinä, että joo, ne porot kerätään niin suuria piirteitä. Sillä olisi mahdollisimman paljon tehoa. Puhutaan koko maan alueista oikeastaan, nuo mitkä on väritetty, ne on koko maan alueita. Tämähän on sitten paliskuntien tehtävä miettiä nämä alueet ja päättää siellä, mitä he haluaa täällä esittää. Että varmaan se hyvä neuvo on koittaa keskittyä olennaiseen, että tämä systeemin uskottavuus säilyy. Että jos siellä on valtavan laajoja alueita, niin niitä ei ehkä sitten, jos varmuuden vuoksi levittäytään kauhean laajalle, niin niitä ei ehkä noterata sitten niin paljon. Että siinä kannattaa miettiä semmoinen kohtuullinen käytäntö ja keskittyä olennaiseen. Mutta tämä on nimenomaan paliskuntien tykönään mietittävä asia. Tästä ei kukaan ulkopuolinen tule määräämään. Meillä oli hyvä esimerkki siinä, ennen kuin oli tuo käytössä. Meillä sattui 17 niitä koirarepiä sattu silloin edessä. Ja tuli tuo käyttöön sitten, niin viime vuonna ei sattu yhden. Joo, nyt kun on tätä kaikenlaista maankäyttöä tuossa niiden viimeisessä yhdessä kaavakokouksessa taas, niin nyt olisi hirveän tärkeää, että Vasaveikko-ajoistakin saataisiin vastaavallisesti informaatiota. Koska niillä kesäaikaisilla porovinkkeilla on hyvin suuri merkitys, että miten se tulee rakentamaan. Tätähän voi ihan vastaavasti hyödyntää näihin alkukesän erotuksiinkin. Ja Keijo sillä tavalla niin on sovittu Metsähallituksen kanssa, että on sovittu, koska niin mehän puhuttiin suoja-alueista alun perin, mutta sovittiin Metsähallituksen kanssa herrasmies-sopimus, että Metsähallitus sanoi, että kun te laitatte tätä suoja-alueen ja tuommoisen vihreän alueen, niin silloin yhtäkkiä niin rajoituksia metsätaloudelle sitten valtionmaalla. Ruvettiin puhumaan poroparkkialueista, että sillä tavalla se on erikseen tehtävä sitten se paliskuntien paikkatietokartta ja se suunnittelu kaavoitusta varten, jossa sitten niin kuin tapellaan siitä maan käytöstä ja siitä oikeudesta. Tämä on niin kuin tämmöinen vinkkikartta, tämmöinen tietyllä tavalla tämmöinen nopea vaan tämmöinen käyttöapu kaikille osapuolille tiedottaa toisistaan, niin ei tätä kannata. Se on eri tappelu ja eri paikkatietokartta, joka paliskunnalla on, jossa sitten tapellaan siitä, että niin sinne ei kaavaa laiteta meidän laidun alueelle. Ei tätä siinä pidä käyttää. Tämän käyttö loppuu Metsähallituksella ja ilmainen mainostaminen koira-ihmisille välittömästi, jos Metsähallitus tajuaa, että tällä ruvetaan käymään maa-oikeustaisteluja. Eli tämä on puhtaasti tiedotuskanava, että tämä ei pakota eikä määrää ketään mihinkään. Näkyy se tuossa ikossa kohtaa. Eli tuossa näkyy se tallennuslomake, millä ne tiedot pidetään yllä. Eli paliskunnasta kunhan löytyy yksi kohtuullisella ATK-tajolla varustettu vastuuhenkilö, niin